was hurt, we send our children to kill their children. Maailmassa on ollut kaaosta, niin kauan kuin on ollut ihmisiäkin. Kuitenkin tämän albumin sävellyskaudella mä olin vielä tiedostamaton kaikesta ympärillä tapahtuvasta, eli mun näkökulmasta mitään kaaosta ei ollut olemassakaan. Mua vaan kiinnosti musiikin tekeminen ja yleisesti elämästä nauttiminen. Olinhan mä juuri vapautunut armeijasta. Tämän myötä asetelmat on siis hyvin erilaiset viime julkaisuun verrattuna, kun sanotukset ei pyöri enää toivottomuuden ympärillä. Tämä vihko aloitti ja kertoo Hidden Capacityn tarinaa ensimmäisen 2 vuoden ajalta. Tämä albumi siis päättää tämän aikakauden. Samalla sen kaikki sanoitukset ja sovitukset kertoo mulle sen, että miltä tuntui tehdä musiikkia tuohon aikaan ja miten kaikki oli erilaista tähän päivään verrattuna. Tämä on mulle hyvin merkityksellistä, sillä näin tulevaisuudesta käsin voidaan sanoa, että suurilta osin olimme tuolloin tietämättämme kaaoksen partaalla.